Tervetuloa tuntemattoman totuuden äärelle. Tänään meillä on aiheena mystinen alkemisti ja seikkailija Grévy Saint-Germain, joka vaikutti Euroopan hovielämässä 1700-luvulla. Mies oli niin varakas, että hänellä oli timantteja kiinnitettynä kenkiinsä, ja lisäksi hän jakeli niitä ympärillään pyöriville naisille. Ei tää kuitenkaan vielä mitään. Grévystä myös kerrottiin, että hän oli elänyt tuhansia vuosia, ja muun muassa tuntenut Jeesuksen henkilökohtaisesti. Monet uskoivat, että tämä Grévy olisi ollut edelleen elossa 1900-luvulla, ja että hän olisi vaikuttanut historian kulkuun olennaisesti eri aikakausilla. Ennen kuin mennään tutkimaan asiaa tarkemmin, niin muista tilata tämä kanava, laittaa ilmoitukset päälle, niin saat uusimmat mysteerivideot suoraan katsottavaksi heti kun niitä ilmestyy. Mutta sitten aiheeseen. 1700-luvulla Euroopan seurapiireissä liikuskeli salaperäisen karismaattinen, koulutettu, tyylikäs ja varakas aatelismies. Hänet tunnettiin vuosien varrella useilla eri nimillä, kuten Montferratin markiisi, Grévy Bellamare ja Grévy Soltikoff. Yleisimmin tunnettu ja historiaan jäänyt nimi oli kuitenkin Grévy Saint-Germain. On epäilty, että tämä Grévy olisi pyrkinyt salaamaan todellisen henkilöllisyytensä, minkä takia hän vaihteli usein nimeään liikkuessaan ympäri Eurooppaa. Vaihtuvien nimien lisäksi Grévyllä oli muitakin temppuja hihassaan. Hän oli taitava säveltäjä ja viulisti, taidemaalari ja suuri filosofi. Ja ihan kun nämä meritit ei olisi vielä yhdelle miehelle riittäneet, hän osasi kuulemma myös puhua melkein kaikkia Euroopan kieliä, sulattaa timantteja, suurentaa helmiä ja muuttaa metalleja kullaksi. Lisäksi Saint-Germain väitti, että hän oli satoja vuosia vanha ja kuolematon. Ei siis mikään turha kaveri. Grévyn alkuperä ja oikea henkilöllisyys on säilynyt mysteerinä meidän aikaamme asti. Hänen on arveltu olleen esimerkiksi Espanjan kuninkaallista sukua tai Transilvanian prinssi. Teosofisessa perinteessä mennään vielä pidemmälle. Saint-Germainia on pidetty suurena hengellisenä opettajana, jonka kykyihin kuuluu esimerkiksi levitaatio, teleportaatio ja seinien läpi kävely. Väitteiden mukaan hän on toiminut vuosien varrella useissa eri muodoissa, ja näihin inkarnaatioihin on kuulunut esimerkiksi Atlantiksen ylipappi, filosofi Platon, Arthur-tarinoiden velho Merlin ja Christopher Columbus. Grévy oli myös väitteiden mukaan kirjoittanut suuren osan William Shakespearen näytelmistä. Pakostikin herää kysymys, että miten ihmeessä yksi mies pystyy saavuttamaan tällaisen maineen? Grévy alkaa esiintymään historiankirjoissa 1740-luvulla. Tuolloin Saint-Germain-niminen mies joutui pidätetyksi kapinan yhteydessä Lontoossa. Hän myönsi kuulusteluissa käyttävänsä väärää nimeä, mutta oikeaa henkilöllisyyttä ei saatu selville. Merkinnöissä mainitaan, että mies oli loistava viulisti ja säveltäjä, joskin hieman erikoinen tapaus. Vapauduttuaan Grévy pysyi Lontoossa jonkin aikaa, antoi yksityisiä musiikkiesityksiä ja keräsi mainetta aatelispiireissä. Hänen kerrotaan myös säveltäneen musiikkia oopperaan. Joitain Saint-Germainin tekemiksi väitettyjä sävellyksiä on säilynyt nykypäivään asti, ja niitä löytyy myös YouTubesta. Mä laitan linkin tuohon videon kuvaukseen, niin voi käydä kuuntelemassa, jos kiinnostuitte. Seurapiireissä Grévyä kuvailtiin jo tuolloin hyvin erikoiseksi hahmoksi, mutta samalla äärimmäisen sivistyneeksi ja loistavaksi supliikkimieheksi. Hän pystyi puhumaan aiheesta kuin aiheesta useilla eri kielillä. Samalta mieheltä taittui sekä sujuva seurustelu naisten kanssa että syvällisemmät pohdinnat tieteestä ja filosofiasta. Englannista Grévy siirtyi Ranskaan, jossa hän saavutti suurimman maineensa. Myös tuolta ajalta kerrotaan, että miehen puhujan lahjat olivat ylittämättömät. Esimerkiksi Giacomo Casanova tapasi tämän Grévyn illalliskutsuilla 1750-luvulla ja kuvaili häntä myöhemmin huijareiden kuninkaaksi. Grévy oli tuolla illallisella esim. Kertonut vakuuttavaan sävyyn olevansa 300-vuotias ja pystyvänsä sulattamaan timantteja sekä yhdistelemään pienempiä timantteja isommiksi.
Kreivin hämmästyttävä varallisuus perustui väitteiden mukaan siihen, että hän pystyi alkemian menetelmillään valmistamaan loputtomasti kultaa ja jalokiviä. Saint-Germainia kuvailtiin myös täydelliseksi naisten mieheksi, joka jakoi hovin naisille jalokiviä ja kosmetiikkaa, imarteli heitä ja pääsi tätä kautta myös kuninkaan lähipiiriin. Kuninkaan kerrotaankin antaneen Kreivin käyttöön tiloja Chambordin linnasta ja 100 000 frangia laboratorion pystyttämiseen. Kreivin sanotaan kertoneen silminnäkijän Elkein historian tapahtumista ja olleen paikalla esim. Kun Jeesus muutti veden viiniksi. Hän kertoi pitkän iän johtuvan hallussaan olevasta eliksiiristä, joka tarjosi ikuisen elämän. Eräs tarina kertoo, miten Kreivi oli soittanut musiikkikappaleen, jonka hän oli viimeksi kuullut Aleksanteri Suuren valloittaessa Babylonian, eli 300-luvulla ennen ajanlaskun alkua. Kreivin ei nähty juuri koskaan syövän julkisesti, vaan hän istui hienoilla aterioilla koskematta ruokaan. Tämä tietenkin lisäsi mystiikkaa miehen ympärille entisestään. Ranskan vuosilta kerrotaan myös tarinaa, jonka mukaan eräs vanhempi aatelisnainen tapasi Saint-Germainin vuonna 1760. Nainen oli tuolloin jo iäkäs ja muisteli tunteneensa samannimisen miehen Venetsiassa nuoruudessaan. Mies oli kuitenkin ollut jo tuolloin 50 vuotta aiemmin samanikäinen kuin miltä Kreivi näytti nyt. Kun nainen tiedusteli, oliko kyseessä Saint-Germainin isä, Kreivi vastasi kieltävästi ja kertoi muistavansa tuon tapaamisen edelleen. Saint-Germain toimi myös diplomaattina ja vakoojana. Ranskassa vietetyn ajan jälkeen Kreivi jatkoi matkojaan ympäri maailmaa ja hänen väitetään osallistuneen useisiin poliittisiin käänteisiin, kuten vallankumoukseen Venäjällä. Lapamuurarien piirissä on kerrottu hänen jopa vaikuttaneen Yhdysvaltojen itsenäistymiseen. Lopulta Saint-Germain päätyi Saksaan, jossa hän harjoitti alkemistisia kokeitaan paikallisen prinssin kanssa. Vuonna 1784 kuolematon Kreivi sitten kohtasi viimein loppunsa, ainakin virallisten lähteiden mukaan. Varakkaasta elämästään ja kullanvalmistustaidoistaan huolimatta, Kreivin hallusta ei kuolinhetkellä löydetty kultaa eikä muutakaan arvokasta. Tarina ei kuitenkaan lopu tähän. Väitetään, että Saint-Germain jatkoi näyttäytymiseen ympäri Eurooppaa 1700-luvun loppuvuosina ja edelleen 1800-luvulla. Hänen kerrotaan osallistuneen vapaamuurarien ja muiden salaseurojen toimintaan, tavanneen Venäjän keisarinnan sekä matkustelleen Kiinassa ja Japanissa. Edelleen samanikäiseltä näyttäneen Kreivin on sanottu olleen mukana kuvioissa myös Ranskan vallankumouksen keskellä. Nämä väitetyt havainnot ja kohtaamiset on jatkuneet meidän päivimme asti. Kreivin tarina jatkuu tämän videon toisessa osassa, jossa perehdytään väitettyihin esiintymisiin tuon virallisen kuoleman jälkeen. Erityisesti syvennytään näkyvimpään ja kaikkein hurjimpaan näistä tapauksista. Ranskassa nousi nimittäin 1970-luvulla julkisuuteen mies, joka kertoi olevansa kuolematon Saint-Germain. Hän valmisti kultaa TV-lähetyksessä, kertoi tarinoita Atlantiksesta sekä planeettojen välisestä matkustamisesta, toimi laulajana ja näyttelijänä sekä pyöri Ranskan seurapiireissä aivan kuten 200 vuotta aiemminkin. Muista siis laittaa kanavatilauksen ja ilmoitukset päälle, niin saat tiedon heti kun kakkososa tulee ulos. Jos aihe oli kiinnostava, niin paina myös tykkäysnappia ja heitä ihmeessä kommenttia tai kysymyksiä tuohon alle. Palataan siis aiheeseen nyt kuulemiin.